Tänä vuonna omenat meillä näyttää vähän huonolta. Ei ollenkaan niin hyvältä kuin viime vuonna. Viime vuonna tuli todella hyvä omenasato. Ja siitä syystä mulla on vieläkin pakkasessa omenasosetta. Ja mulla ei ole mikään kauhean paniikki saada tänä vuonna lisää. Niin hyi. Tämmöiset omenat menee kanoille, koska ne ei niin välitä ja ne vaan tykkää, jos vielä on vähän matoja, niin mikä sen parempaa. Jes, mutta siis tämmöisistä omenoista, no tuo on itse asiassa aika hyvä, mutta tämmöiset omenat, jotka näyttää vähän huonolta, niin näistä mä teen omenaviinietikkaa, jota me käytetään todella paljon meillä. Sitä juodaan pieniä määriä ja sitten mä käytän sitä joskus juustontekoon ja sitten mä käytän sitä hiusten huuhtelemiseen. Ne omenat, mitkä on vielä puussa täällä, niin näyttää suht hyviltä. Kyllä täältä varmaan jonkin verran saadaan myös ihan syötäväksi. Myös päärynää on jonkin verran, vaikka tämä päärynäpuuparka halkesi tässä silloin, kun täällä oli tämmönen kesämyrsky, mutta on täällä päärynääkin. Det här är gross. Joo, pistä kanoille se. Siellä on kanojen ämpäri. Ja tässä on meidän, no tuo voisi ehkä mennä kanoille, omenaviinietikka-kori. Poimitaan nyt jonkun verran näitä tästä. No, aika pieniä, nämä sopis vuohillekin suupalaksi. Näistä tulee hyvää muusia. Sais sosetta siis. Hei chickens. No, tule. Siinä teille omenaa. Joo. Siitä vaan syömään. Nami nami. No niin, tossa alkaa olla niin paljon, että paljon enempää me ei saada mahtumaan sitten kerralla. Tänne tuli vuohille omaan tämmönen, täällä on tämmöiset pienet omenat, jotka mahtuu niille suuhun. Vuohilla on niin pienet suut. Ja tuolla on kana-ämpäri jatkuu. On se vaan ihanaa. Vuohille. Ihanaa ja kaunista. Nyt huuhdellaan vielä näitä. Jep. Niitä ei hirveästi tarvi edes pestä, mutta kyllä se on kiva vähän huuhdella, että ei tämmönen kori on niin näppärä, kun se valuu heti läpi. Jos tekis siis omenamehua tai jotakin, mitä ottaa niinku talteen sillain hyvälaatuisena, niin sitten totta kai ne pitäisi pestä kunnolla. Silloin mä käytän ne sisällä keittiössä ja pesen niitä sitten siellä. Mutta nyt riittää tämmönen nopea huuhtelu. Okei, nyt meillä on omenat pöydällä ja sitten meillä on tässä tämmönen omenamurskain. Tää on oikein kätevä. Siihen on tämmönen osa, joka vähän pitää sitä koossa, jota mä en ikinä käytä. Sitten siihen on myös tämmönen osa, että saa veivata sitä käsin, mutta hei, sitä me ei myöskään tehdä, koska me käytetään koneita. Okei, eli omenat tänne ja sitten vaan veivataan tänne laatikkoon, murskataan. Ja tää tulee tähän päälle sen takia, että muuten se roiskii ja tulee joka paikasta se omena.
Okei, eli ei muuta kuin ei muuta kuin suoraan kiinni siihen, jos on tarpeeksi auki vaan. Noin. Ja sitten kiinnitetään siihen. Niin se on siinä. Sitten pistetään sinne vähän omenaa. Ui. Joku ampiainen haluaa mukaan tähän. Pois. Kokemukseni mukaan nämä murskautuu paremmin, jos viittiin leikata ne ensin kahtia, mutta koitetaan nyt näin. Tää ei ole niin supertarkka. Jos sulla ei ole tällaista murskainta ja haluat tehdä omenaviinietikkaa, niin sehän on siis niin yksinkertaista. Ne vaan pilkkoa. Tehdään muuten ihan samalla tavalla, mutta pilkkoo ne omenat. Ja sitten pistän johonkin astiaan, niin kuin me sitten tehdään tässä hetken päästä. Mutta nyt ne pitää ensin murskata. Silloin tulee paljon mehua irti näistä. Totta kai omenaviinietikkaa voi tehdä myös puristetusta omenamehusta, ei pastoroidusta. Eli ei, jos sä menet kauppaan ostaa sellaista kirkasta ja hienoa omenamehua, täysmehua, niin siitä ei onnistu. Mutta tästä onnistuu. Tämä vaan päälle. Ja sitten murskaillaan. Nyt siellä selkeästi ei tipu alaspäin niin paljon. Tää on just se kohta, missä olisi hyvä, jos olisi viittinyt leikata niitä, niin sitten ne tippuisi alat. No niin, niinhän siinä kävi, että joudutaan me leikkaamaan ne 2 tai 4 osaan, koska ne ei nyt vaan, ne vaan pyörii nuo pyöreät omenat tuolla. Niin sen jälkeen menee paremmin tuo koneellakin. Survominen. Niin, tuo murskauslaite toimii sit paremmin. No nyt ne on leikattu, niin nyt pitäisi sitten tulla paljon enemmän tonne. No, pistetään vähän sekoitetaan täällä, että ne pääsee alas tänne, nämä pilkotut omenat. Tässä näkee, että miten tämmönen kokonainen se vaan pyörii. Tuossakin yksi. Entäs leikkaa se näkyy. Ihan sama mistä kohti sen leikkaa, kun se vaan tulee. Se kuitenkin menee sinne kokonaan. Mm-hmm. Tää on niinku real life. Näin se menee. Kyllä se sitten yleensä lähtee kohta hyvin. Viimeiset menee. Näyttäisin miten ne roiskuu täällä ilman kantta, mutta en halua. Okei. Ja nyt vielä semmonen vinkki, että jos ei ihan kaasupohjassa tätä poraa käytä, niin toimii paremmin. Voilà. Se on siinä. Okei, nyt meillä on tätä murskaa tässä. Ja nyt jos meillä olisi ollut hyvälaatuiset omenat, ja toki voisi muutenkin, voisi puristaa tästä nyt omenamehua, jos sulla on semmonen puristin. Mutta nyt koska me tehdään omenaviinietikkaa, niin tehdään helpoimman kautta. Eli laitetaan vaan tää murska tänne ämpäreihin. Toki nyt siis puhtaat ämpärit, jotka on vain tämmöisessä elintarvikekäytössä. Ja se mikä saa nyt tämän, ampiaisia, mikä saa tämän käymään on se, että näissä omenissa, kaikessa mikä kasvaa meillä täällä ulkona. Hello. Anteeksi.
Ampiainen. Joo. Okei. Niin kaikessa on luontaisesti hiivaa pinnassa ja siksi me vaan pestiin nämä silleen nopeasti. Ja tästä syystä sä et voi käyttää sellaista kaupasta ostettua pastoroitua omenamehua, koska siinä ei ole hiivaa. Niin silloin tää ei toimi samalla tavalla. Mutta nyt siis täytetään nämä ämpärit ja mä ihan painan sitä tänne nyt on kyllä tosi paljon, mutta onneksi meillä on sentään 2 ämpäriä. Niin sit se hiiva saa tämän käymään. Ja ensinhän siitä tulee alkoholia. Ja siksi jos sä pidät sitä keittiössä, niin sun keittiö haisee sitten ihan spurvulle. Mutta sä tiedät mistä on kyse. Ja se kestää ehkä viikon pari. Se riippuu siitä, että minkälainen lämpötila siellä on ja kaikkea, että miten nopeasti se sitten käy ja kuinka paljon näissä sun omenissa on sokeria ja kaikkea sellaista. Mutta nyt me annetaan siis tämän olla noin viikon ja tää ei ole mitään niin tarkkaa touhua. Annat sen olla noin viikon. Näin. Omenamurskaa ja sitten tässä mulla on ihan puhdasta vettä. Oho, sinne meni mun lankarulla. Ja peitetään se vedellä. Nyt tässä on tavoitteena, että se ei nousisi kauhean lähelle tätä reunaa, koska kun se lähtee käymään, niin se kuplii ja se nousee täältä, niin kannattaa laittaa alle joku pelti tai tarjotin tai joku semmonen, ettei sitä valu sitten pitkin keittiötä tai missä säilytät sitä. Niin nyt kun se on tässä ja tässä on vettä päällä, näet, että vesi peittäisi tämän omenan, jos se pysyisi pinnan alla. Niin sun pitää mennä joka päivä huolehtimaan, että tämä sörsseli pysyy pinnan alla. Jos sulla on jotain tämmöisiä lasipainoja tai jotakin painoja, voit ihan vaikka täyttää purkkeja vedellä ja laittaa niitä tähän päälle, niin et se pysyy alla, koska jos ne jää tähän pinnalle pitkäksi aikaa, niin sittenhän tähän tulee hometta. Joten me joka päivä painat niitä, että ne pysyy pinnan alla. Ja sitten viikon päästä suunnilleen, niin siivilöit sen. Viikon päästä pistetään siivilä tähän, esim. Tähän kattilan päälle ja sitten kaadetaan kaikki sinne. Niin että me saadaan nämä omenat pois. Ja sitten jos sulla on kanoja tai possuja, niin voit antaa niille sitä omenamurskaa sieltä tai sitten heität kompostoriin tai jotakin. Mutta sitä ei kannata itse syödä sitten enää. Mutta sitten sulla on sellaista niin kuin mehua, omenamehua jäljellä. Ja se ei ole vielä valmista viinietikkaa, joten viikon päästä siivilöit tämän pois. Ja sitten jatkat sen käyttämistä. Se saa käydä vielä sitten. Ja se mitä tapahtuu on, että ensin siitä tulee alkoholia ja sen jälkeen sinne tulee muita tekijöitä, jotka muuttaa sen alkoholin viinietikaksi. Ja sä tiedät, että se on valmis lähinnä siitä tuoksusta, että se tuoksuu viinietikalle. Ja se, miten se tapahtuu on, että sen täytyy saada ilmaa. No nyt jos me jätetään tää auki näin, niin sittenhän meillä on kaikki ampiaiset ja hedelmäkärpäset ja kaikki siellä. Niin peitetään se jollakin hengittävällä. Mulla on ihan keittiöpyyhe. Sitten mulla oli joku lankarulla, joka lähti seikkailemaan. Niin otetaan ja sidotaan siihen vataan, jos sulla on kuminauha. Ja tänhän ei tarvitse tapahtua ämpärissä. Jos sulla on pienempi määrä, niin laita johonkin purkkiin. Johonkin vaan astiaan. Ja nyt mä sidon tän nauhan vaan tähän ympärille. Ja Muuno saa tehdä samoin omalle ämpärille, kun tulee kotiin. Ja sitten annan sen olla ja joka päivä tsekkaan, että miten se voi ja huolehdin, että omenat pysyy siellä pinnan alla. Sitten vaan siivilöidään, sit se saa jatkaa vielä tämmöisellä hengittävällä kannella.
Ja sen jälkeen sulla on omenaviinietikkaa. Se on niin helppoa tehdä itse. Ja se on sitten elävää. Ja jos sinne ilmestyy semmonen klöntti jossain vaiheessa sinne sun omenaviinietikkaan, niin sitä sanotaan vaan niin kuin viinietikka mamaksi. Sitä voi käyttää ja käynnistää ja nopeammin saada viinietikkaa jostakin sitten uudesta satsista, jos sä haluat tehdä lisää. Niin tästähän nyt ei tuu niin kuin 20 litraa valmista viinietikkaa luonnollisesti, koska tässä on tosi paljon tätä kiinteätä aineesta. Mutta sitten kun siivilöit, niin purista oikein sieltä kaikki nesteet, koska ne nesteet on mitä sä haluat sieltä. Ja sä saat oikein vallan mainiota viinietikkaa tällä tavalla. Nästa gång blir det på svenska. Ja vielä viimeiset sanat tältä kertaa, niin luonnollisesti sitten kun se on sieltä ämpäristä siivilöity ja se on siellä valmistunut viinietikaksi ja susta tuntuu, että nyt se tuoksuu siltä. Sitten sä pullotat sen ja se pysyy lähestulkoon loputtomasti, siis ihan tosi kauan se pysyy pullossa, että mielellään lasipulloihin. Niitä voi ottaa talteen kaikkien maailman öljypullot ja viinipullot ja kaikki, missä on hyvä kansi. Älä metallikantta käytä niille, koska se kyllä ruostuu sitten, kun se on kuitenkin happoa se viinietikka. Jotenkas näin helppoa se on.